En tiedä. Tervetuloa. Tänään teema on mukaan tuliaiset ja sitten nyyttikeskit, nyttäri. Ja tupan tuliaiset, tupari. Onko tuttu sana? Joka tehdä kotona töitä. Mikä juhla se on? Joo, puhekielessä kupari. Katso kuva. Se on juhlapäivä, en tiedä mikä juhla. Joo, ja tämä? Mitä siinä on? Mikä se on? Koti? Kuuse. Kuusi koti. Juhlapäivä uusi koti. Kyllä, kyllä. Ihminen järjestää, organisoi, järjestää juhlat. Tupan tuliaiset. Jos joka rakentaa, onko se rivitalo tai omakotitalo jälkeen, niin he ensin, kun he menevät sisällä, niin he ottavat juhlapäivä. Joo, kun ihminen muuttuu. Vanhasta asunnosta toiseen uuteen asuntoon, kyllä. Ihmisellä on uusi koti ja hän järjestää tupaan tuliaiset tai tuparit, kyllä. Maha, tervetuloa ja Anna. Haluatteko puhua? Moi. Moi, haluan. Joo, haluan. Kiitos. Okei. Okay. Nyt me puhutaan tupan tuliaisista. Joo, eli tupareista. Tupan tuliaiset. Tuparit puhekielessä. Kuka järjestää tupan tuliaiset? Anna. Kuka järjestää? No, perhe varmasti. Minä. Kyllä, okei. Okay. Eli miksi sä järjestät tupan tuliaiset? Miksi? Miksi? Joo. Kuka jos en minä? Joo, miksi järjestät? Eli mikä on syy? Miksi? Joo, onko sulla synttäri? Vai... Miksi sä järjestät juhlat, tuparit? No se voi erilaisia syytä. Uusi koti, joo. Tai uusi koti on uusi oma koti tai asunto. Kyllä. Joo, eli mitä? Ja, mitä on tapahtunut? Sä oot muuttanut. Muuttanut, joo. Joo. Olen ja sinä haluaisit, että tervetuloa sinun ystäviä tai perhe, että katsoi kaikille ja tässä kyllä, on. Kyllä, että muut voisivat katsoa jo millainen sinun uusi koti on, kyllä. Joo. Eli sinä olet muuttanut mihin? Uuden kotiin. Kyllä, kiitos. Kuka järjestää? Ihminen, joka... Joka on rakentanut. Muuttunut. Joka on muuttanut. Kyllä. Moi Seena. Joka on muuttanut uuteen kotiin. Kyllä. Joo. Tai Anna ja Mirahmat ja Seenat kaikki. Joskus tupan tuliaiset järjestää jokin organisaatio tai firma. Tiedättekö? Kyllä, minä kävin viime viikon
Vempelissä tuolla on rakentava osi tolu, minun kaveri. He kutsuvat kaikki kaverille. Joo. No niin. He sanovat, että tuli tänne me rakentanut uksi rivitolu. Joo. Te voitte tulla minun kotiin. Okei. Okei. Mä kirjoitan nyt, kiitos. Mä kirjoitan nyt, eli jokin organisaatio tai firma, työnantaja siis järjestää tupan tuliaiset työntekijöille. Miksi? Koska? Miksi? Työnantaja järjestää tuparit työntekijöille. Miksi? Apua. Koska ei muu. Koska he eivät muuttaneet uusi työpaikka. Joo, kyllä. Koska työpaikka. He eivät muuttaneet uusi työpaikka. Joo, uusi työpaikka. Kyllä, työpaikka muuttaa uusiin tiloihin. Tila, eli paikka. Kyllä. No niin. Mitä mulla on tässä tekijöillä? Aha. Vähän. Ja tuparit. Mun mielestä, no, että antaja auttaa tai arjestaa tuparit, koska haluaisi, että työskentelee tunnustuu hyvä, ei ole mennä ärsyttävää, että kaikki että on prosessia on muuttunut. Joo, uusi nyt tila tai uusi työpaikka. Iso tila on työpaikka. Ehkä se uusi työpaikka on isompi kuin vanha. Joo, ehkä se on parempi kuin vanha, toivottavasti. Tai pienempi kuin vanha. Sitten joo, kyllä. Pitäisi tai kannattaisi järjestää tuparit. Joo, kyllä. Mitä juhlitaan? Olet muuttanut uuteen kotiin. Mitä juhlitaan? Tuparit juhlitaan. Joo, kyllä. Uutta kotia juhlitaan. Joo. Uutta paikkaa. Joo, uutta paikkaa juhlitaan, kyllä. Uutta kotia juhlitaan. Joo, kiitos Anna. Kiitos Mirahma. Entä onko Maha täällä? Maha? Ei, ole. Ole tervetuloa. Ja Seena. Keitä kutsutaan tupan tuliaiseen? Seena, ole, Anna, Mirahman. Keitä? Joo, miten? Joo, Seena. Joo. Kaverelle. Kyllä. Seena, keitä kutsutaan? Mitä? Mitä? Tukulaiselle. Keitä kutsutaan tupan tuliaiseen? Keitä? Ketä? No, ystäväille. Ystäviä, okei. Okay. Kutsua to invite, Seena. Joo. Okay. Hei. Terve. Ystäviä. Huomenna on mun juhlia minun kotona. Kyllä, kyllä, joo. Sinun joo. Syntymäpäivä. Minun on syntymäpäivä juhla. Syntymäpäivä. Ei, tupari. Tupari. Okei. Tupari. Mitä tarkoitat tupani? Sinulla on uusi koti. Ja okei. Juhlit uutta kotia. Kyllä. Uusi koti. Kyllä. Ja uusi koti. Uusi asunto. Huomenna on. Ja sinä kutsut vieraita. Sinä kutsut ystäviä siinä. Huomenna on uuti koti juhla. Kyllä. Ja sinä kutsut ystäviä, kavereita, Mirahmat, kyllä. Vielä. Joo. Vielä. Keitä? Tukulainen.
Sukulaisia, kyllä. Kiitos. Sukulaisia, joo. Joo, kaveri tai sukulaisia. No, työkavereita. Ehkä työkavereita, kyllä, miksi me kutsutaan opettajia. Naapureita. Joo. Opettajia tai opiskelijoita joskus kutsutaan mihin? Tupareihin. Tupareihin. Mihin? Kuka on keittiössä? Kuka on teistä keittiössä? Anna, oletko keittiössä? No niin, nyt on hyvä. Tupareihin tai tupan tuliaisiin. Joo, mihin? Kyllä. Mitä annetaan lahjaksi? Mitä annetaan lahjaksi? Mirahmat, mikä on lahja? Mikä? Mitä annetaan lahjaksi? Se on kuulu, millainen taloudeksi sinulla on. Millainen ekonomiksi sinulla on. Jos sinulla on rahaa, paljon sinä voit antaa. Okei, se riippuu. Se riippuu sun budjetista. Budjetista. Joo, se budjetista, kyllä. Joo. Voit antaa lahjoja, vaatit, voit antaa mehua tai hedelmiä tai voi antaa. Kyllä. Esimerkiksi kato, hedelmäkori. Onko hyvä lahja? Hedelmäkori, jossa on paljon hedelmiä. Mirahma. Kyllä, voi antaa vaatit. Vaatteet, ei. Vaatteet. Vaatteet voi olla opettaja, voi olla household, voi olla. Nyt mä en ymmärrä. Villasukki voi olla. Ei vaatteita, ei villasukkia, kiitos. Tämä ei ole syntymäpäivä. Voi antaa opettaja kukko. Kyllä. Esimerkiksi kukkia tai hedelmäkori on tosi hyvä lahja. Tai viinipulla, Mirahma. Joo. Viinipulla, anteeksi. Tai sitten vaikka, kato, koriste-esineitä. Ymmärrän. Voi antaa jotakin lapselle jotakin. Heidän lapsi. Joo. Lapsi. No ehkä jotain makeaa, karkkia. Joo. Karkkia. Ehkä, joo, miksi ei, kyllä. Koriste-esineitä, ehkä astiat, uudet astiat. Joo. Ja lautaset, kyllä. Joo, kukkia. Mikä on? Hassu ovimato. Joo, hassu, kyllä. Hassu ovimatto. Kiitos, Anna, kyllä. Esimerkiksi annetaan lahjaksi. Joo, kyllä. Kyllä. Lahjakortti. Joo, lahjakortti. Kiitos, mä kirjoitan lisää tänne. Lahjakortti, kyllä. Koriste-esineitä tai koriste-esinetaulu ehkä. Tai kello, seinäkello, sopiiko? Seinäkello, ehkä. No, voi olla. Veden keitin, Anna, sopiiko? Uusi. Ei. Keitin. Ei. Okei. Okay. Sopiiko kädin raha? Mitä? Sopiiko kädin raha, cash raha? Käteistä. Joo. Minusta ei. Mitä, Anna? Mitä mieltä olet? Jos käteistä. Annetaanko käteistä? En tiedä. Mä luulen, se on varmasti ei sopi. Joo, minusta. Karttiopitaja, karttiraha. Että sinä, mikä sinä haluat ostaa etsi? No, lahjakortti se on. Lahjakortti, joo. Lahjakortti, kyllä. Lahjakortti on hyvä lahja. Joo. Okei, mitä tehdään? Mitä tehdään? Tupan tuliaisiin. Mitä tehdään?
juhlissa. Mitä teillä? Juhlamme. Joo, juhlissa. Juhlissa juhlitaan. Miten? Mitä tehdä? Tanssemme, syömme, teemme ruokaa. Joo, ei Suomessa. No, laulamme. Tanssitaan joskus ja lauletaan. Joo. Mitä vielä? Syömme ruokaa yhdessä. Yes. Juhlissa syödään ruokaa. Joo, syödään vielä. Tanssimme. No, no. Join kahvia. Ehkä tanssitaan. Laulamme. Juodaan, kyllä. Juodaan kahvia. Kiitos, Anna. Lauletaan. Joo. Ja. Lauletaan. Ehkä. Tai saitemme. Mitä? Saitemme gitara, saitemme. Soita. Soitetaan. Joo. Soitetaan kitaraa. Joo. Kyllä. Jotakin instrumenttia. Joo. Viulua ja pianoa. Kyllä. Ja vierat katsovat, millainen sinun uusi asunto on, sun uusi koti on. Kyllä. Mitä sanotaan? Tervetuloa meidän kotiin. Ei, kato. Ei. Sinä tulet tupan tuliaisiin. Sinulla on lahja. Ja mitä sanot? Minä annan lahjaa hänelle. Mikä minä sanon? Joo. Annat lahjan hänelle. Ja mitä puhut? Kerron hänelle, että tämä lahja on pieni. Taivon, että sinä hyväksyt minun pieni lahja. Joo. Tässä on sulle pieni lahja, kyllä. Sanotko hyvä syntymäpäivä? Hyvää uutta vuotta. Onnea. Onnea? Mitä vielä? Onnea? Onnea uusi talo. Hyvä. Onnea uuteen. Taloon. Koti. Asunto. Kotitalo. Kotiin. Onnea uuteen kotiin. Kyllä. Onnea uuteen kotiin. Joo. No moi, Anna. Onnea uuteen kotiin. Tässä on pieni lahja sulle. Pitkä elämä. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Tässä on sulle lahjakortti. Joo. Kiitos. No niin. Voit mennä itse Prismaan ostamaan kodin tavaroita. Jei! No niin, hyvä. Eli muista, että mitä sanot. Onnea uuteen kotiin. Joo, hei, miksi tupa? Miksi tupaan tuliaiset? Mikä on tupa? Tupa. Tapahtuu. Mia. Tupa. Tupa. Ja joko tuli uusi uusitalo. Okei. Okay. Joko muitenut uusitalo. Joo. Kato, nykyään talossa tai sinun asunnossa voi olla tupakeittiö. Tupakeittiö, keittiö ja olohuone yhdessä. Tupakeittiö, tupa. Monta vuotta sitten talossa, maalaistalossa, ei ollut keittiötä. Ei, tupa. Mm. Pirtti oli tupa. Joo. Ja siellä ihmiset, no siis se oli kuin keittiö. Ihmiset olivat yhdessä tuvassa, tupa. Joo. Ja nyt nykyään on keittiö. Sinulla on keittiö tai tupakeittiö. Ja myös keittiössä illalla syötte ruokaa yhdessä. Tai vierat, joo, kun vierat tulee sinun kotiin. Joo, te kaikki olette yhdessä, kyllä. Eli tupa, miksi tupaan tuliaiset? Tupa. Se on kuin huone. Tai se on kuin keittiö. Joo. Mm. Ja jossa te voitte olla yhdessä. Kyllä. Okei. Mennään eteenpäin. Nyyttikestit. Nyyttärit. Puhekielessä nyyttäri.
Onko tuttu sana Anna, Seena? Ei. Kyllä. Kyllä. Mirahmat. Kyllä. Joo, nyt kestet. Nyt kysyt, joka ensin tehdä ruoka järjestää. Kyllä, kyllä. Eli esimerkiksi sinulle, sinä saat kutsun. Tervetuloa nyyttikesteihin. Mm-hmm. Ja mitä mietit? Mitä ajatuksia sinulla on? Tervetuloa nyyttikesteihin. Ahaa, ja mitä? Ehkä sinä mietit siitä, että mitä ruokaa sä voit vietä. Joo, okei. Okay. Eli kuka järjestää nyyttikestit? Opettaja. Kyllä, joskus opettaja. Opettaja järjestää. Eli ihmiset. Joku järjestää. Ihmiset järjestävät. Tai koulussa opiskelijat järjestää nyyttikestit. Joo. Okei. Okay. Keitä kutsutaan? Ystäviä, kavereita, muita opiskelijoita. Kaikki, isä. Kyllä, naapureita, kaikkia ihmisiä, jo tuttuja. Ja siis tämä on, mikä se on? Se on joku kuin juhla, mutta ilman syytä. Anna. Ilmaiseksi. Ilman syyt. Ei, miksi? Miksi sinä järjestät? Miksi ihmiset järjestävät nyyttikesti? Ilman syytä. Kaikki tuovat ruokaa. Joo, esimerkiksi mä tuon suolaista. Mirahmat tuo makea kahvileipää, Anna tuo kakun, Ole tuo piirakan. Joo. Anna, ymmärrätkö nyt? Ja kaikki sitten yhdessä. Joo. No niin, eli ei ole mitään syytä. Kaikki tuovat ruokaa, erilaista ruokaa ja sitten kaikki syövät yhdessä. Nyyttärit, kyllä. Joo. Mitä tehdään? Siis mitä tehdään? Juhlaa. Ei tanssita, ei lauleta. Mitä tehdään? Syödään ja vielä? Syödään, puhumme yhdessä. Jutellaan. Jutellaan, kyllä, syödään, joo, syödään, juodaan, oho, mä kirjoitin väärin, juodaan ja jutellaan, kyllä, ja jutellaan, joo, kyllä. Mitä tuodaan? Ruokaa, erilaista ruokaa. Erilaista ruokaa. Joo, erilaista ruokaa ja juomista. Erilainen ruoka. Joo, kyllä. Eli kato, te voitte sopia paikan ja ajan, milloin, mihin aikaan ja missä. Joo. Voitte sopia paikan ja ajan ja sitten tuotte ruokaa ja syötte yhdessä. Ymmärrättekö? Ole, Seena. Anna kyllä ymmärtää, Mirahmat. Joo. Seena, ole. Ehkä. Joo. Mitä? Ole, kuuletko? Kuuluuko? Joo, minä kuulen. Joo. Mitä sä et ymmärrä nyt? Vai ymmärrätkö kaiken? Joo, nyt ymmärrän. Okei. Se on, voi olla, että on uusi sana, nyyttikesti. Joo, minulla on uusi sana. Joo, sinulle se on uusi sana, kyllä. Kuka järjestää, siis kuka? Ihmiset järjestävät.
tai organisaatio, jokin firma tai organisaatio. Joo. Esimerkiksi koulu, opiskelija. Kiitos. Vaikka pitää sanoa, että nyttäri tai isäntä, mikä on iro? Mitä? Isäntä tai nutterit, mikä on iro? Isäntä. Isäntä, englanti on host. Englanniksi miten? Host. H-O-S-T. H-O-S-T. Isäntä, ja kato, jos tupan tuliaiset, tuparit, joo, ja talossa on isäntä. Tämä on hänen koti, hänen asunto. Joo, mutta sitten nyyttärit, en ole... Mekin tehdä juhdessa, joo. Joo. Mutta isäntä se on vain tehdä yksi ihmisiä. Okei, mä en osaa sanoa, onko isäntä. Minusta ei ole. Minusta, jos on nyyttikestit, ei ole sitten. Minun mielestä. Kuka on isäntä? Isäntä. Joo. Tuparit, tupan tuliaiset ja asunnossa asunnon omistaja on isäntä, joka asuu uudessa asunnossa. Hän on isäntä. Joo. Ymmärrätkö? Kyllä tiedän. Joka tehdä ruokat. Miksi kysy, jos tiedät? Kato. En tiedä, mikä on iru. Mikä ero? Kaksi sanaa, isäntä ja toinen sana, mikä? Ja nytterit. Isäntä on ihminen. Ihminen, isäntä. Ja nyttärit, juhlat. Nyttärit, nyyttikestit, juhlat. Tämä on ero. Ymmärrätkö? Joo. Nyttärit, juhlat. Joo. Ja sitten isäntä on ihminen. Joo. Isäntä, joka ihminen, hän maksaa kaikki raha. Kaikki juhlapäivä. Nyttärit maksaa kaikki ihmisiä etsi. Kyllä. Nyt, joo, kyllä. Eli kato, tupan tuliaisissa isäntä ostaa ruokaa ja tekee ruokaa. Joo, kyllä. Mutta sitten nyttärit, ei ole mitään isäntä. Ei ole. Joo, kaikki tuovat ruokaa ja juomista, kyllä. Jo kaikki ostavat ruokaa kaupasta tai leipovat, laittavat ruokaa itse. Joo, kyllä. Tupan tuliaisissa minä teen ruokaa, jos tämä on minun uusi koti. Joo, kyllä, Mirahmat. No niin, hyvä. Vielä yksi pieni tehtävä. Sinä olet saanut kutsun tupareihin. Mä lähetin sinulle kutsun tekstiviestinä. Tervetuloa tupareihin, Anna tai Ole, Mirahmat Seenat. Lauantaina 13. toukokuuta kello 16. Ja laitatko... Mitä? Ensi luokka. Lähetätkö aika? Kyllä. Joo. Minä kutsun nyt sinut tupareihin nyt. Okei. Vastaa minulle. Joo. Mirahmat, Anna, Seena. Kiitos paljon. Anna, vastaa minun kutsuun. Ai niin hyvä. On uuden kotin ja mä tulen. Totta kai mä tulen.
Joo, moiksi ne. Kiitos paljon kutsusta. Joo, kiitos paljon kutsusta. Hyvä. Mm-hmm. Mä tulen. Joo. Mä pääsen tulemaan, kyllä. Joo, tai mä tulen. Mä pääsen tulemaan. Joo, terveisin Anna. Tai sitten, jos et pääse. Anna, jos sä et pääse. Moi Ksenia, kiitos paljon kutsusta. Mikä on, että tosi, ei huono, mikä on. Valitettavasti. Valitettavasti, kiitos. Valitettavasti en pääse tulemaan. Joo. En pääse tulemaan tai en pääse käymään. Joo. Saanko minä kirjoittaa? Joo. En pääse käymään. En pääse käymään. Miksi? Haluatko kirjoittaa? Miksi? Koska minulla on tapahtuminen toisessa kaupassa. Kaupassa. Kaupunkissa. Tapaaminen, onko? Tapaaminen, joo. Ehkä sä menet konserttiin. Tai? Joo. No. Okay. Koska mulla on tärkeä, tosi tärkeä tapaaminen. Mm-hmm. Joo. No, jossakin toisessa kaupunkissa, vaikka Oulussa. Joo. Uh-huh. Joo. Esimerkiksi. Tai mä oon töissä. Joo. Ei ole. Joo. Kaukana. Joo. Mä oon kaukana lauantaina, kaukana täältä. Tai mä oon töissä. Mä oon just aamuvuorossa. Joo. Tai iltavuorossa, että en pääse käymään. Tai sitten, anteeksi, mun lapsi on kipeä. Tai mä oon itse flunssassa. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Anna, kiitoksia. Oliko mitä uutta sulle, Anna? Oliko mitä uutta? Uusia sanoja? Ei. Mitä? Oliko? Tänään? Joo. Kyllä. No, tupari tuli uusi sanoja. No, kaikki samat teemat on uusi sanoja. Nyttärit, tupparit, joo, se on uusi sana. Nyt sä tiedät. Eli nyttärit ja puhekielestä. Tuppari, nyttärit, joo. Ja sitten kirjakielinen sana on omantuliaisen ja nyt. Hyvä, kiitoksia. Tämä on tosi iloinen. Kiitos. On uusia sanoja sulle. Joo, kun sä osaat paljon. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Mirahmat. Kiitos mulle. Kiitos. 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 Ja nähdään lauantaina. Tervetuloa. Kiitos. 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 Hei. Moi.